Mitä sä äänestit? Vannan. Jep, mä äänestin Beaa, niin kuin sovittiin. Eve ei äänestänytkään Bea, vaan Eve äänesti minua. Mun vahvin liittolainen petti mut. Koskemattomuuspatsasta ei enää ole, vaan palkinto on tässä. Ja sitten seistään. Ai, Shirley tipahtaa! Paolo on voittanut koskemattomuuden! Mullahan on Jonjonin kanssa tämmönen master plan. Mä oon pelastamassa Anna sen yhden kolikon sille. Ja äänestetään Eve pois. Nyt sä annat ainoa kolikos siitä. Mulla on oikeasti 3 lisää. Onko? Mä oon siis luultavasti lähdössä ilman niitä kolikoita. Joku huijaus niillä on kyllä menossa. Niin. Mä veikkaan, että ne yrittää nyt sitten saa äänestää Jonjonia, eli Jonjonilla olisikin sitten 3 kolikkoa. Musta tuntuu, että mä en yhtään tiedä, mitä jengi aikoo ja ketkä nyt on liitossa ja kenenkin kanssa. Musta Tuuli on tosi mukava tyttö, mutta se pomppiminen saattaa kyllä kostautua jossain vaiheessa, koska eihän se anna semmoista luotettavaa kuvaa. Jos jollain on hallussaan koskemattomuusamuletti tai haluaa suojata itsensä kolikoilla, niin nyt on se hetki. Tuuli, heimo on puhunut. Ette te musta ihan noin helpolla vielä eroon pääse. Mä voin lohduttaa itseäni sillä, että mä olisin lähtenyt himaan tänään, jos mä en olisi käyttänyt niitä kolikoita. Et se on tavallaan ainoa asia, mihin mä voin lohduttautua. Muuten kaikki meni päin persettä, et ei tässä muuten sitten kauheasti mitään onnellisia loppuja tähän meidän suunnitelmaan ollut. Niin Evellekin tuli pari ääntä, mitkä fiilikset? Niin. Kyllä täytyy sanoa, että kyllä en mä ehkä tästä ollut niin yllättynyt, mutta ehkä toisesta kyllä, kun eilen oikein kyyneleet silmissä kertoi mulle tarinoita, mutta semmoista se on. Ja kyllä varmaan toi Eijakin siitä suunnitelmasta tiesi, että ei pystynyt mua silmiin katsoa enää tässä lähtiessä. Tämmöistähän tää peli on. Niin ja tavallaan ei me nyt olla ensimmäiset, jotka vastaavanlaisesti tehdään. En ole sinänsä hurjan yllättynyt Eijan päätöksestä, koska hän on halunnut pitää kaikista vahvimmat välit Pauliin koko ajan. Mutta veikkaan, että tällä hetkellä hän saattaa jopa hieman katua päätöstään, että nyt hänellä kuitenkin rikkoutuu liitot ainakin kaikkiin meihin niin kuin naisiin, muuhun Shirleyin, Sannaan, kenen kanssa hän on kuitenkin käsittääkseni ylläpitänyt jonkinlaista yhteyttä täällä. Kiitos äänistä, oli varmaan ansaittuja ääni. Oot sä katkera? No tunnelma tällä hetkellä leirissä on vähän erilainen kuin mitä koskaan aikaisemmin. Et nyt huomaa sen, että siellä on ehkä vähän semmoinen, että joidenkin ihmisten todelliset värit on tullut esille ja kaikki enää jaksa esittää semmoista, niin ei, kaikki on kivaa ja ollaan yhtä suurta perhettä ja ollaan täällä kesäleirillä, vaan ehkä ihmiset on ehkä enemmän omia itsejään, ainakin suurin osa. Sattuu kyllä sieluun, että äänestin Eveä. Jos mä voisin ottaa sen takaisin, niin mä ottaisin sen takaisin. Tavallaan joskus pitää myös ottaa riskejä. Jotain sun piti äänestää kuitenkin.
Evehän on äänestänyt meitä molempia niin, että ne on pudottanut meidät sillä kerralla, että tässä nyt on niinku tavallaan, me äänestettiin sitä eikä se edes pudonnut. Onko nyt niin Että- pöytä putsattu, että nyt on tasoissa? Nyt me ollaan mehän ollaan silleen äänimäärissä tasoissa. Niinku kostokierteessä. Nyt voidaan niinku... Kaikki hyvin. Joo. Kaikki hyvin. Puhdas pöytä. Tää mennään vielä evenkohitteleen. Mulla on niinku semmonen monster-tason morkkis siitä, mitä tapahtui. Lähinnä siitä, että mä äänestin Eveä. Ja koko tosta showsta. Se oli niinku, se meni aivan reisille koko homma. Niin väärin kuin vaan voi joku suunnitelma mennä. Tunnelmat on aika ristiriitaiset tällä hetkellä. Että tuolla ollaan pitketty ja naurettu tuolla leirissä nyt tää aamu. Että Mulla on aika fiilis tosta eilisestä. Mulla on nyt niinku sellainen olo, että Pauli on käyttänyt mun luottamusta niinku väärin. Ja mä lähdin vielä mukaan siihen niinku eilen. Mä tiedän, että tuolla on niinku tosi iso joukko hyviä tyyppejä, ketkä niinku haluaa mukaan tätä peliä pelaa. No mä tiesin tähän lähtiessä, että tää ihmissuuden juttu on mulle vaikea. Tältä se nyt tuntuu. Mut jos jatkossa tarvit, niin mulla on yksi kolikko. Mistä sä oot saanut? Näitä kolikoita Löysin sieltä torriin yhdestä simpukasta, niin jos tarvii sua pelastaa jossain vaiheessa, niin on kyllä valmis antamassa. Ei jaa. Nyt mulla ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin vaan avaa kaikki kortit, ainakin Niin. sulle. Niin. Et mä toivon, että ne ei mene tästä eteenpäin ja mä ymmärrän, jos sun tarvii jollekin sanoa niin kuin lojaalisuuden nimissä. Mutta mitä mä ajattelin oli se, että me saadaan tavallaan niin kuin hajotettua pakkaa sillä tavalla, että täällä olisi enemmän tavallaan tasavertaisia pienempiä ryhmiä. Niin, kyllä mä tajusin sen. Niin. Jotka sitten tavallaan, ja myös sitä, että koska mä oikeasti haluaisin tehdä sunkaan tavallaan pitkää liittoa, niin sitten tavallaan mä näen, että okei, teillä on Evenkaan niin tommonen. Kyllä mä huomasin sen, että, Connection. sen, että niinku, se mietin sitä hirveästi äänestyksen jälkeen, että minkä takia Niin. Eve. Mutta kyllä mä tajusin sen, että kyllähän että Eve on aika sellainen niin keskellä sitä, Kyllä. niin, tätä kaikkea. Se on kaikkien Niin. kanssa vähän. Ja mä luulen, että mä oon alussa antanut ihmisille tavallaan syitä äänestää mua. Mä oon ollut varmasti jollain tasolla aika ärsyttävä ja nyt mä huomaan, että se alkaa pikkuhiljaa niin kuin, tulemaan mua vastaan ja tulemaan takaisin se alkupään peli. Mä oon tosi kiitollinen siitä, että mä oon saanut uuden mahiksen myös ton Hylättyjen saaren kautta. Ja nyt ehkä alan rakentaa tätä hommaa vähän uudelle pohjalle. Mä toivoisin, että sä voisit luottaa Niin. mun näin, koska mä oon ihan nyt tällä hetkellä niin kuin, mulla on kaikki kortit auki sulle. Ei mulla ole mitään niin kuin, tavallaan. Kyllä mä esimerkiksi itse, jos mietin tätä peliä ja kokonaisuutena, niin kyllä mä näen täällä niinku, ainakin vielä niin vaarallisempia pelaajia kuin mitä sä oot. Kyllä toi eilinen heimoneuvosto osoitti aika vahvasti sen, että että kyllä Paul lähtee seuraavana, kunhan se nyt ei vaan voita sitä koskemattomuutta. Kun se tuli takaisin, niin kaikki alku oli sille, että okei, Paul on niin kova pelaaja, että se täytyy heti tiputtaa ensimmäisenä. Mutta kun sillä oli niitä kolikoita ja kun se voitti tuon koskemattomuuden, niin se vähän silleen päässä luikertelee niin kuin ihmisten silleen ihojen alle ja ihmiset rupesivat ehkä kääntymään vähän siihen. No itse asiassa, että Paul on niin kuin mukava tyyppi, että ei se välttämättä ehkä kieroillekaan täällä. Ja ehkä se voi ollakin luotettava tyyppi ja ei välttämättä pudoteta sitä vielä. Ja toi eilinen niin osoitti sen vaan, että itse asiassa se on just niin kierrotyyppi kuin mitä me ajateltiin, että se lähtee niin nopeasti kuin vaan pystyy. Jos mä voisin muuttaa sen. Kyllä mä ymmärrän sen, että äänestetään enemmänkin sua, mutta mä en ymmärrä sitä ihmissuhteella aletaan sitten pelaa, että sä kuitenkin käytit sitä hyväksesi. En mä sitä niin ajatellut.
Ja siis mä oikeesti itkin sen takia, että mä olin menettänyt luottamuksen ja mulla oli tosi paha fiilis siitä ihan samalla lailla, kun sulla on paha fiilis nyt, niin mä olin luottanut suhun ihan tosi kovaa. Ja sitten mä olin niinku saanut tietää kaikkia juttuja, niinku, että sulla on ollut amuletti ja sitten semmoinen hetkittäinen fiilis. Että sä jotenkin vedätät mua tosi pahasti. Onko se totta, että sä löysit sen amuletin? Me löyttiin se Sannan kanssa, sen takia mä voin kertoa siitä, koska Sanna tiesi ja Sanna niinku halusi, että siitä ei tiedä kukaan. Ai joo. Joo. Tää on ihan farssi. Itse aiheutin. Mä luulen, että tää on mennyt ihon alle sen takia, että mä oikeasti tykkään Evestä niin paljon ihmisenä. Ja että mä oon luottanut siihen alusta asti. Ja että mä halusin luottaa siihen niin paljon. Ja nyt musta tuntuu, että mun olisi kannattanut luottaa siihen, että siihen on voinut luottaa koko ajan. Mutta mulla on niinku syötetty jotain valheita. Että mun olisi pitänyt luottaa mun omaan intuitioon. Mä haluaisin vaan takas sen, mitä meillä oli Even kanssa silloin alussa. Kyllä mä sen ymmärrän, että kaikki tekee välillä niinku hätäisiä päätöksiä ja tollasia, mutta en mä kyllä ikinä olisi uskonut, että se liittoutui Jonjonin kanssa. Se oli niinku viimeinen henkilö tällä saarella. Mä oon vaan yksin näiden juttujen kanssa ja kaikki haluaa mut täältä. Ja sen takia, että mä oon joku hyvä skabaaja ja paha finalisti. Ja mä en tiedä, miksi ne haluaa mut pois. Mä rupean vaan miettimään koko ajan, että mitä musta on niinku vikana. Huomaa kyllä sen, että on kaikki kolmella. Eijalla, Pauliina ja Jonilla ehkä vähän semmoinen selittelykierre tässä hetkellä menossa. Häntäkoipien välissä. Joo. Ja sitten ne haluaa niinku sille irtisanoutua kaikki kolme toisistaan. Ja kaikki vähän itkeskelee ja esittää katuvaa. Joo. Kuinka he ovat vahingossa menneet mukaan tällaiseen hirveän juoneen ja nyt ovat pahoillaan. Joo, että he koskivat kiellettyä hedelmää ja nyt on paha mieli. Joo. Ihan oikeasti. Antakaa anteeksi, ottakaa takaisin. Musta tuntuu, että tämä palkintokilpailu tulee niinku todella hyvään väliin. Sitten kaikki nyt lopettaa ton läyhäämisen ja keskittyy nyt tähän tilanteeseen. Eilinen oli ja mä toivon niin paljon, että siellä olisi vaikka jotain irtokarkkeja tai limsaa. Ja sitten minä tai joku, joka voittaa, ne valitsee musta, niin mä pääsen pois tältä hetkestä. Tervetuloa palkintokilpailuun Kulebra. Kiitos. Tuli näyttelee erittäin merkittävää osaa luonnossa selviytymisessä ja tänään teillä on edessänne klassikkokilpailu, eli tulenteko. Shirley, miten teidän leirissä, niin osaako siellä kaikki tehdä tule? No kyllä mä olettaisin, että kyllä ainakin jollakin välineellä ihan varmasti kaikki osaa tehdä tuleen, mutta sitten se, että taas millä, niin se on sitten toinen kysymys. Onko siellä joku, joka sun mielestä erityisen hyvin handlaa se homma? Meidän heimon tulimestarit niin on kyllä Helmeri ja Heikki. Me varmaan kuoltaisiin nälkää ilman Helmeri ja Heikkiä. Viki, oot sä viettänyt aikaa siellä nuotion äärellä ennen kuin se on syttynyt se tuli sinne? Kyllä mä oon siinä oppipoikana ollut Helmerillä ja Heikillä, että riippuu vähän palkinnosta, että jos siellä on kylmä kokis tuolla hupualla, niin mä vaikka pierasen sen tulee tuohon pannuun. Kyllä se jostain siihen ilmestyy, se on ihan varma homma. No, sen mikä taakseen jättää, niin edestään löytää. Tässä kisassa varmasti ne, jotka on ottanut sitä tulentekovastuuta leirissä, niin on vahvoilla. Haluatte sitten nähdä, mistä tänään kisataan? Joo! No sit teidän pitää voittaa tää kisa. Nimittäin tämän päivän palkinto, se on vaan voittajan silmille.
Tämän päivän kilpailu on nimeltään Tuliset paikat ja säännöt on seuraavat. Kilpailijan ensimmäisenä tehtävänä on noutaa meressä sijaitsevalta lautalta nuotion sytytystarvikkeet. Seuraavaksi kilpailija tekee tulen pannuun ja ryhtyy täyttämään ämpäriä bambuputken avulla. Kun ämpärissä on riittävästi vettä, vipuvarsi nostaa pannun ylös ja liekit pääsevät nuolemaan köyttä. Voittaja on se, jonka köysi katkeaa ensimmäisenä. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä. Hyvä. Teillä on nyt hetki aikaa valmistautua kilpailuun. Kohta mennään. On aika aloittaa kilpailu. Palkintona mysteerikupu. Ootte sitten kilpailijat valmiina? Joo! Kilpailu alkaa nyt! Ja näin lähdetään liikenteeseen. Kilpailijoiden ensimmäisenä tehtävänä siis rynnätä lautalle ja napata sieltä tulentekotarvikkeita. Näin sieltä palataan aika rinta rinnan tänne pannujen luokse. Seuraavaksi pitäisi saada sitten tuli syttymään pannuun. Kilpailijat availevat siellä kääröjä, sieltä löytyy puutikkuja sekä tällaista kookoksen karvaa, joka toimii hienosti sytykkeenä. Nyt katsotaan sitten, luonnistuuko se tulenteko. Keskittyneesti siellä asetellaan sytykkeitä pannun pohjalle. Helmeri on aloittanut siellä jo tuluksilla raapimisen. Tavoitteena on siis saada pataan kunnon roihu ja sen jälkeen poltettua narukatki. Kahdenlaista taktiikkaa nähtävissä. Toiset hinkkaavat minkä kerkeävät ja toiset yrittävät tehdä rauhallisia vetoja ja saada sieltä sen yhden hyvän kipinän. Shirley puhaltaa sinne omaan nuotioonsa, joko sieltä kohta liekki leimahtaa. Helmerillä siellä nousee jo savua. Paulilla myös savua, itse asiassa liekitkin siellä jo padassa lyövät. Paulilla on aika hyvän näköinen roihu. Nyt se pitäisi vielä saada siellä pysymään. Vikin pannussa ei lennä edes kipinät tällä hetkellä. Eija saa kipinää siellä tuluksilla, mutta mikään ei syty. Heikki on tehnyt leirissä monta kertaa tulta, mutta nyt on ilmeisesti jonkinnäköisiä haasteita. Shirley näyttää hyvin turhautuneelta, ei tahdo siellä tuli syttyä millään. Oi, nyt siellä Helmerillä näyttää jo aika hyvältä, siellä on liekkejä vaikka kuinka paljon. Paulin liekit ovat ilmeisesti sammuneet, koska jälleen Pauli joutuu siellä tuluksilla tikkaamaan menemään. Ja nyt Helmeri uskaltautuu lähtemään vedenkantohommiin. Kun nuotio palaa pannussa, seuraavaksi kilpailijat hakevat sitten vettä ämpäriin bambuputken avulla. Kun ämpärissä on riittävästi vettä, pannu nousee ylös ja alkaa polttaa katkinarua. Kato Heikki mun tulta. Joo, se on koko ajan paino. Ja näin sinne nousee pannu ylös ja joko se osuu sinne köyteen. Paul on saanut kunnon roihun myös aikaiseksi. Lautalta löytyy vielä lisää poltettavaa, jos käy niin, että sytykkeet loppuvat. Nyt Helmeri siellä vähän kohentaa tulta ja yrittää saada liekit ylemmäs. Paul ampaisee matkaa ja lähtee hakemaan vettä. Paulilla on myös hyvä nuotio siellä käynnissä. Paulilla olisi hyvä roihu siellä odottelemassa. Nyt pitäisi vaan saada pannu ylös. Riittääkö Helmerin puutavaranarun katkaisemiseen? Ainakin siihen mies tällä hetkellä uskoo. Yrittää pitää vain pannun siellä ylhäällä. Paul on saanut oman pannunsa jo sinne naruun asti. Ja siellä on muuten hyvä roihu. Se osuu suoraan sinne köysiin. Helmerin pannu puolestaan laskee alas ja jälleen kerran ylös. Tästähän sukeutuu melkoinen jännitysnäytelmä näiden kahden herran välillä. Paulilla on vielä siellä sytykkeitä, hän lyö lisää sinne pökköä pesään tässä kohtaa. Kaikki muut täällä vaan odottavat, että mitä tässä tapahtuu. Helmeri palaa sieltä lisää sytykkeiden kanssa. Paulin nuotio on polttanut hienosti koko ajan sinne keskelle narua.
Helmeri virittelee siellä omaa pannuaan nyt palaamaan huomattavasti korkeammaksi. Paul ampaisee myös hakemaan lisää puita tässä kohtaa. Onko siinä käynyt niin, että Paulinkin nuotio alkaa hyytyä? On tämä piinaavaa. Aina kun tulta kohentaa, niin samalla myöskin se pannu laskee tuonne alas. Helmeri tuo ties kuinka monennen bambuputkellisen vettä sinne ja saa sen pannun ylös. Joko nyt riittää? Liekit osuvat sinne köyteen. Köysi siellä jo savuaa. Nyt jaksat pitää se alhaa, se on kohta poikki. Sitten vaan vettä sen. Tulee paraa tuolla. Vettä vaan. Paul keskittyy pitämään nyt sen oman patansa vain ylhäällä. Se osuu koko ajan sinne köysiin. Ja näin siinä käy! Paulin naru katkeaa ja Paul voittaa! Kilpailu on päättynyt ja tämä oli 2 kauppaa. Uusi tulentekomestari on selvillä. Kilpailun on voittanut Paul. Onneksi olkoon. Paul, sä voit siirtyä tänne mun viereen. Ja niin kuin puhetta oli, tää palkinto on ainoastaan voittajan silmille, joten te voitte kaikki muut nyt jo palata leiriinne ja me nähdään, kun on jälleen aika kilpailu. Voitte poistua. Nauti. Paul, tuolla kuvun alla on 3 eri palkintoa, josta sä saat valita mieleisesi. Okei. Ai. Ensimmäinen vaihtoehto on lunastuskirje. Tällä sä voit viedä palkinnon jonkun toisen nenä edestä. Toinen vaihtoehto, 2 kolikkoa. Ja 3. vaihtoehto on sitten ylimääräinen ääni seuraavaan heimoneuvostoon. Mille olisi sulle eniten käyttöä? Mä lähden ehkä oman historian kautta, eli noille kolikoille on tässä ollut käyttöä aiemminkin, niin ehkä mä otan tosta noin lantit. Sä valitset 2 kolikkoa. Joo, Nää on sun. Onneksi olkoon. kiitos. Säkin voit palata takaisin leiriin. Kiitos. Paul on niin kova, se vaan voittaa noita. Kyllä mä ymmärrän ehkä, miksi ihmiset, ehkä jopa itseni mukaan lukien, voisivat haluta hänet ulos tästä kilpailusta. Just tämän takia Paul on kerran äänestetty ulos ja toisen kerran koitettu, kun se on ollut kova. Jos hän nyt tästä jotain sitten kolikoita tai jonkun amuletin saa, niin sit pitää vaan taas jakaa äänien seuraavassa. Jonkun edun. Niin. Ihan varmasti on joku etu Siis joo, kilpailu. joku juttu tai jotain. Mutta ehkä kannattaa varalta vähän niin kuin jakaa sitä ääniä. Jos ajatellaan henkilökohtaisesti, niin totta kai mä haluan voittaa tämän kisan. Ja Paul on isoin este tällä hetkellä sen voiton edessä. Sieltä hän saapuu. Sankari saapuu. Terve! Mikä se, saadaanko mä arvailla vai kerrot se suorilta? Joka kerta kun mä käytin tuluksia, ihan munkkia vaan. Tosi kova. No, Just oliko kiva palkinto? No siis, se on niinku 3 vaihtoehtoa. Ja siellä oli sai valita yhden niistä. Se oli lunastuskirje, eli että sä pystyt lunastamaan jonkun toisen niinku kilpailuvoiton noista palkintoskapoista. Ja sitten yksi oli ääni heimoneuvostossa. Sä pystyt antaa ekstra äänen. Ylimääräinen. Niin. Ja sitten viimeinen oli 2 kolikkoa. Minkä otit? Mä valitsin sen, mistä mulla on eniten kokemusta. Okei. No just sanoit aamulla, että kolikasta ei ole mitään muuta kuin harmia ja kauppas.
Mä uskon, että Paul kertoi meille sen takia, mitä hän oli voittanut ja mitkä vaihtoehdot oli, että koska hän ei välttämättä ole ollut nyt ihan suosiossa tässä lähipäivinä, niin ehkä se oli vähän sellaista hyvän fiiliksen hakua. Tää on ihan hirveä peli. Niin. Kun oikein tiedä, kehen voi luottaa. Sä voit kyllä muuhun luottaa. Mitä mä teet tollasia siirtoja enää, niin kuin jos et sä kysy multa tai ainakaan sit kerro mulle, jos sä teet jotain. Koska mä en halua olla niin kuin osallisena tollasessa. Siis mä en halua olla. Niin. Kyllähän mua harmitti sen viimekertainen heimoneuvosto aika paljon ja olin Paulille aika närkästynyt siitä ja se kyllä huomasi sen. Mutta nyt meillä on ihan hyvät välit taas. Nyt on anteeksi annettu ja unohdettu, niin nyt mennään taas eteenpäin. Mulla on ne kolikot, mä mietin, että miten niitä pitäisi käyttää. Mä en tiedä, tuleeko ihmiset kertoa sulle edes, jos ne on äänestämässä mua, niin tietää, että sä oot. En tiedä. Se pitää sitten jotenkin toisella tavalla aistia. Mä luulen siis kyllä, että ne äänestää mua niin ihan suoraankin. Onko sulla nyt taakka, että sä tiedät niistä mun kolikoista? En mä niistä sanonut. Se on ainoa, mistä mä en oo sanonut. Joo. No älä sano. En mä sano. Paulin luotettavuus on ehkä vähän nyt silleen vaakalaudalla, että ihmiset ei oikein tiedä, että voiko Pauliin luottaa. Saa nähdä nyt, kun menee päiviä eteenpäin. Että mä sanoin Paulille, että sun pitää vaan nyt voittaa näitä koskemattomuuskilpailuja, että pääset ainakin eteenpäin. Niin. Oliks Eija hyvä äitienpäivä aamiainen? Oli, aivan ihanaa. Tän varmaan muistaa kyllä, että oli vähän erilainen äitienpäivä aamu. Ei tullut kakkua ja kahvia sänkyyn, mutta oli ihan mahtava. Hyvä. Meillä on jotenkin sattunut aika kivasti niin kuin jonnekin pohjoiseen aina äitienpäiväksi. Noita skuuttitapahtumia. Niin on päässyt mulle mutsi hautaan tuolla Kajaanissa. Niin, se oli huono hetki. Mutta sitten päässyt aina silleen mukavasti käymään siellä ja heittää kynttilä haudalle. Joo, kyllä aina äitienpäivän tulee hyviä muistoja kaikkiin. Joo, niin se oli. Mieleen. Kerran yllätin mutsin silleen, että mitäköhän mä olisin ollut joku 12 varmaan, no meillä ei ollut hirveästi niin kuin ylimääräistä massia, mutsikin oli yksinhuoltaja siinä ja tolleen noin mulle ja siskolle, niin mä olin sitten kerännyt pulloja niin kuin pitemmän aikaa ja sitten pistänyt silloin, kun sai viikko rahaa, niin pistänyt vähän sitten sivuun ja sitten mutsi oli puhunut pitkään, että olisi kiva, jos saataisiin sähkögrilli meille. Mä olin kerännyt pullorahoista silleen, että mä sain ostettua, mä menin itikseen ostaa sähkögrilliä. Sitten sunnuntai-aamuna kasasin sen siihen olkkaria ja kävi herättää mutsia. Ja sitten siinä oli kasattu sähkögrilliä. Omilla pullorahoilla ostanut. Niin se oli Kärkärit tulilee. Joo, se oli aika siisti. Todellakin. Siisti hetki kyllä. Siellä on jotain. Postia. Ai että, nyt on monta asiaa täällä. Mitä ihmettä? Mitäs tää Jokaiselle joku oma. Ja sitten se on jotain tikkuja tässä päällä. Okei. Wow. Mikä juttu Okei, tässä on niinku kaikille oma. Täällä olisi kaikenlaista. Täällä on jokaiselle joku oma ja sitten jotain Oma kirje ja tikkuja. ihmetikkuja. Mitä? Okei. Yritetäänkö pitkää tikkuu? Viki. Tää on apua. Joo, älä. Nimenomaan. On siis tikuissa kaikissa tommonen joku... Tää on 2 tämmöistä punaista ja sitten muut on vihreitä ja on lyhyitä ja pitkiä. Näyttää syömäpuikoilta. Niin näyttää ihan... Avataanko yhdessä kaikki? Luetaan ja sitten... Onko kaikki valmiita? No niin, avataan. N, Y, T, nyt. Okei. No mitä helvettiä. Siis onko tää joku, tää on Reddit, tää on joku kuva. Tässä on mulla on niinku... Tää on joku vihje. Nää pitää yhdistää. Se oli aika jännittävää, että meillä oli jokaiselle oma lappunen. Että kyllä siinä vähän oli silleen, että apua, mitä täällä tapahtuu. Laitetaanko kaikki tähän?
No niin. Vai halus kaikki pitää itsellänsä omat tietonsa? Ei kaikki vaan siihen. Hyvä. Kaikki vaan. Sitten kaikki nää. Joo. Vai pidättekö itsellään? No mäkin voin pitää tän itselläni sitten, jos kaikki muutkin pitää. No et laittaisiko nää tähän maahan ja kaikki katsoo, että mihin. Jengi ei päästä niistä irti. Kyllä siitä sitten niin kuin löydettiin aika nopeasti semmoinen yhteinen sävel, että tämä onkin niin kuin yhteinen kartta. Joo. Noin se on. Mutta mä tietenkin kato, pitää yhdistellä. Sitten siitä tulee joku risti, tiedätkö se Sitten ruvettiin yhdistelemään niitä keppejä ja siitä tuli sitten jonkunnäköisiä äksiä meni sinne keskelle. Ja aika lailla kun vielä ihmiset mietti, niin Shirley sitten vähän vinkkasi mulle, että pitäisikö meidän lähteä jo etsimään. Ja mä katsoin vähän sinne, että missä se äksä voisi olla ja olin kanssa heti, että okei, lähdetään. Noin saikkoa jonnekin. No varmaan menee tälle sektorille, jos ihan veikkaa jotain villisti vaan. Ehkä mennään vaan etsimään. Miten sä juoksee? Mä huomasin heti, että se oli oli ranta, sitten oli palmuja ja sitten oli vuoria. Niin se äksä olisi siinä vuoren ja palmujen siinä ihan reunassa. Eli sitten mä jotenkin ajattelin, että se on saletti jossain rinteellä tai rinteessä. Katoin koko ajan taakse, ettei tule ketään ja sitten kurvasin sinne tätä puskaa, ettei kukaan nähnyt, että mihin mä menin. Ui vitsi! Avasin tietysti heti arkun. Oli tosi iloinen yllätys ja sitten myös samalla helpotus. Jotenkin, että ei ollut amulettia tai kultakolikkoja, vaan oli ne kaikkeen yksi hyödyke, mitä sai valita mukaan. Älä vielä, on näkö tulla. Mitä? Ihan riittävän. Sitten siikano enemmän. Joo. Ei ollut kolikkoja. Omuli. Yksi. Ei ollut siis kolikkoa arkussa, mutta sitten Viki tuli siihen ekana. Ja sit en mä tiedä mistä se tuli. Mulle tuli sellainen joku hätäjuttu, että mun on pakko jotain keksiä, että et siellä oli jotain muutakin, että ei se voi vaan olla ne hyödykkeet. Mä olin vaan, okei, oli siellä yksi kolikko ja mä sain sen. Siis se oli oikeesti ihan hätäratkaisu. En mä ollut suunnitellut sitä yhtään. Se tuli pienellä mielenjohtajana tuli vaan tonne päähän, että sano jotain. Täällä tulee arkku saappaas. The king has arrived! Sieltä löytyi. Se oli noin kaukana. Älä mua silleen. Joo. Mutta mä tietysti... Nyt Hese ei jäänyt tällä kertaa leirin grillaamaan. Nyt mä en jäänyt leirin grillaamaan. Ja mä katoin tän aikaisemmin tietysti. Okei. Koska koin, että saan katsoa sisälle. Totta ja kai. me kaikki tullaan rakastamaan tätä. Katsokaa. Onko se kolmas kana? Sun Sriracha! Tää oli. Ai se on sun. Ai niin. Beef jerkyä. Mine! Nutella. Sriracha riisiä ja Nutella lettuja. Enemmän oli beef jerkyä. Tajuuton. Oot se tosissaan? Saako ottaa? Oi, ihan mieletöntä. Mä oon itse alkanut kasvissyöjä. Ei vähän jälkeen. Vähän haastava aamu oli ja vähän tuli koti mieleen, kun äitien päivä ja se on aina aika tunteellinen paikka itselle. Oli ehkä vähän enemmän tuolla kotona sitten ajatukset, niin tällainen mukava yllätys sitten tänne saarelle, niin toi sellaista hyvää fiilistä ja tuli vähän semmoisia skuuttauksen puolesta niin kuin hyviä muistoja, niin se vei sitten vähän ajatuksia pois ja nyt on paljon parempi olla. Sitten se on vähän niin kuin, että kun oppii yhden, niin sitten on heti, että haluaa oppia toisen ja se on aika koukuttavaa sitten loppupeleissä. Kohta. Hei, mulla on yksi juttu, minkä mun tää kertoo sulle. Siinä kun mä löysin sen arku, niin Viki tuli siihen ihan saman tien. Sitten se oli silleen, että oliko siellä mitä mä sanoin sille heti, että siellä oli ne meidän tavarat. Niin. Tai noita henkilökohtaisia tavaroita. Niin sitten se oli, että oliko siellä jotain muuta, niin sitten itse sanoi. Sillä ihan mulle vaan tuli päähän, että mä sanoin, että siellä on yksi kolikko. Niin kuin mä sanoinkin sulle, että mulla on yksi kolikko. Mutta mulla ei oikeasti ole mitään kolikkoa. Että se oli ihan, mä vaan keksin sen koko jutun. Niin se oli Vikille fluffi. Joo. Ja nyt, eikö se oli ihan vahinkopluffi? Ja siis, mä olin vaan jotenkin hädässä, niin mä olin silleen, että okei, mä oli siellä yksi.
Heikki pisti vielä kolikkobluffia siinä aarrearkun löytämisen yhteydessä. Ja mä en nyt ihan saa kiinni, että oliko se niinku hyvä juttu vai ei. Ja musta tuntuu, että Heikki on itsekään ihan varma. Mutta ilmeisesti Heikki ajatteli tän näin, että nyt hän saa tällä luotua vielä parempia suhteita Vikiin ja Helmeriin, jotta he ajattelee, että heillä 3 olisi 3 kolikkoa tarvittaessa. Meillä on nyt 3. Ja pidetään se niin kuin mun mielestä, nyt kun meillä 3 on se, niin pidetään se, kukaan ei kerro meidän niin kuin liiton ulkopuolelle sitä. Evet. Joo. Mutta sitten katsotaan vähän, että missä vaiheessa sitä kanssa käytetään. Niin, mutta otetaan ne kolikot aina messiin kuitenkin tuonne neuvostoon ja annetaan ne yhdelle taskuun. Et sit niitä... Joo. Mutta kyllä ne voi yhdistääkin sinne. Voivat. Aivan, okei. Mulla on nyt valekolikko. Mä oon Paulin ne 2 kolikkoa, mitkä se voitti silloin, niin mä oon nähnyt nyt ne kolikot. Että mä tiedän, minkä näköisiä ne on, mutta ei mulla todellakaan täällä peliaikaan kertaakaan mitään kolikkoa tai amulettia ollut. Tervetuloa Kulebra. Kiitos. Tämän päivän koskemattomuuskilpailuun liittyy palloja, puomeja ja tasapainottelua. Jonion, sä oot opiskellut näyttelemistä, niin kuuluuko teillä opintoihin akrobatia ja sirkustemput? No akrobatia kyllä kuuluu meidän opetusohjelmaan, että semmoiset alkeet on ehkä hallussa. Eveliina, tulenteko ei ehkä ollut sun vahvuus, niin voisiko temppurata toimia paremmin sun kohdalla? No, temppurata kuulostaa kyllä tosi hyvältä. Et toki toi pallohomma vähän jännittää, etenkin jos sitä joutuu johonkin heittämään, mutta... Mun tasapainoa löytyy vai? Kyllä mä uskoisin. Katsotaan, kenen kaulaan se riipus seuraavaksi päätyy. On aika kilpailla koskemattomuudesta. Paul, saisinko takaisin koskemattomuusriipuksen? Koskemattomuus on jälleen pelissä. Koskemattomuuskilpailu on nimeltään vakaa kuljetus ja säännöt on seuraavat. Kilpailijan ensimmäisenä tehtävänä on kuljettaa 3 palloa jalustan päällä esteradan läpi. Matkalla ylitetään köysieste sekä puuristikko ja tasapainoillaan puomin yli. Tämän jälkeen kilpailija ryhtyy ohjailemaan köysien avulla tasapainolautaa ja pyrkii pudottamaan pallot kouruihin. Voittaja on se, jonka kaikki 3 palloa ovat ensimmäisenä paikoilla. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä. Hyvä. Tähänkin kilpailuun teillä on mahdollisuus ostaa etu 2 kolikolla. Edun ostaneen kilpailijan ei tarvitse kuljettaa tuo haastava esteradan läpi kuin 2 palloa. 1 odottaa valmiiksi pöydällä viimeistä vaihetta. Haluaako joku ostaa tämän edun? Selvä, kukaan ei hyödynnä tätä mahdollisuutta. Nyt teillä on hetki aikaa valmistautua, kohta mennään. Kyllä toi Pauli voittojuoksu on pakko saada jollakin tavalla katki. Jos ei minä sitä saa, niin jonkun toisen on pakko saada. Ei tosta muuten tule yhtään mitään. On aika aloittaa koskemattomuuskilpailu. Ootte sitten valmiina? Joo! Kilpailu alkaa nyt! Ja näin lähdetään liikenteeseen. Kilpailijoiden tehtävänä on siis kuljettaa 3 palloa esteradan läpi tuollaisen jalustan päällä. Jos pallo tipahtaa, pitää palata sen esteen alkuun. Jonion nousee puomille. Vakaalta näyttää. Ja näin Jonion onnistuu saamaan ensimmäisen pallon pöydälle. Siellä selvästi tasapaino on hallussa. Paul tulee ensimmäisen pallon kanssa puomin yli ja asettaa sen pöydälle paikoilleen.
Viki on selviytynyt myös ensimmäisen pallon kanssa sinne puomille saakka ja pääsee. Kyllä, Viki saa myös ensimmäisen pallon pöydälle. Ei, Helmeri tipahtaa. Ja näin Helmerikin onnistuu saamaan ensimmäisen pallon. Ai, Evellä tipahtaa aikaisemmin. Eve alku. Jonion on saanut jo 2 palloa paikoilleen. Nyt vaikuttaa siltä, että Jonionin laji on löytynyt. Paul kirii siellä. Paul saa myös toisen pallon pöydälle. Paulilla 2 palloa. Jonionilla 2 palloa. Helmerillä 1. Vikillä 1. Ja Eveliinalla 1. Ja näin Helmeri saa myös toisen pallon pöydälle. Shirley ei tahdo päästä sieltä eteenpäin. Pallo ei millään pysy siellä jalustalla. Jonion on saanut kaikki 3 palloa ja paikoilleen ja pääsee siirtymään viimeiseen osioon. Tehtävänä on tässä ohjailla köysien avulla tasapainolautaa ja saada pallot tiputettua kouruihin. Paul on myös saanut kaikki 3 palloa pöydälle ja nyt siellä sitten kisataan rinta rinnan. Paul vastaa Jonion. Jonionilla hieman haasteita, hän tippuu puomilta ja joutuu kipuamaan sinne uudestaan. Nyt ollaan ihan napit vastakkain. Siinä veljekset lähes vierekkäin. Ja näin Paul onnistuu saamaan ensimmäisen pallon sinne kouruun. Helmeri on saanut myös 3 palloa pöydälle. Heikki on saanut 2 palloa esteradan läpi. Eveliinalla vasta 1. Paul johtaa tässä vaiheessa. Ai, Jonionilta tipahtaa jälleen pallo. Paul asettelee siellä jo toista palloa paikoilleen. Ei osu. Helmeri yrittää saada sinne sitä, mutta ei onnistu. Pallo tipahtaa. Viki lähestyy siellä pöytää 3. pallon kanssa. Ja näin Jonion onnistuu saamaan ensimmäisen pallon sinne kouruun. Helmeri keskittyy siinä ja näin Helmeri onnistuu saamaan ensimmäisen pallon sinne kouruun. Paul on saanut jo 2 palloa kouruun, nyt viedään viimeistä. Todellinen jännitysnäytelmä käynnissä. Nyt tämä menee henkien taistoksi. Jonion onnistuu myös. Hänellä on jo 2 palloa siellä. Enää 1 uupuu. Jonion vetää siellä köysistä. Paulilla on siellä pallo hinattu jo aivan sinne ylös. Sieltä se lähtee vierimään ja näin se päätyy kouruun. Paul voittaa tämän koskemattomuuskilpailun. No nyt harmittaa kyllä ihan sikana, täytyy sanoa, että nyt oli niin pienestä kiinni. Sähäkkä kilpailu takana. Jonion paineli siellä johtopaikalle ja piti sitä kärkeä pitkään, mutta niin vaan sieltä tuttu kaveri puski rinnalle ja ohi. Kilpailun on voittanut Paul. Sä voit, Paul, tulla noutamaan koskemattomuusriipuksen. Onneksi olkoon. Tilanne on se, että Paul, sä oot jälleen turvassa äänestykseltä, mutta te muut ette voi olla varmoja jatkopaikastanne. Me nähdään heimoneuvostossa ja siellä jonkun matka päättyy. Voitte nyt poistua. Kiitos. Tällä hetkellä fiilis on vähän kaksijakoinen siinä mielessä, että oli tosi kiva kisa. Tykkäsin tosi paljon ja se olisi ollut aika tärkeä voittaa. Koska nyt taas Pauli voitti sen ja Paulilla on nyt koskemattomuus jälleen hallussaan. No niin, otetaanko
Paulille taas 3 nopeaa. Otetaan. Heti. Mikä? Ja Mulla tuli joku ekstra. Oliko se? Mulla tuli joku kehitetään tässä koko ajan. Kulebra voitti taas. Kyllä. Voittaa aina. Mennään hirveän. Itsellä on kuitenkin aika turvallinen tilanne tällä hetkellä, että kyllä mä näkisin sen näin, että tänään varmaan kuitenkin sitten Eija tai Jonjon lähtee. Riippuen onko kolikkoja tai tuleeko joku yllätysamuletti jostain. Siis jännäksihän tää alkaa mennä. Joo, kyllä. Paul voittanut 2 putkea ja... Kolikoita on tullut ovista ja ikkunoista. Ja... Mä en usko tällä hetkellä, että kukaan meidän liitosta puukottaisi mua selkää. Mutta onhan sekin mahdollista tietysti. Sitten jos pelaavat mut tulos, niin mä nostan kädet ylös ja sanon, että hyvin pelattu, että ei mitään, mutta kyllä mä luotan mun liittolaisiin 100%. Ajan varmaan palloa. Sillä on varmaan 3 kolikkoa, mustakin tuntuu siltä. Mä oon ihan samaa mieltä. Kyllä se on jostain, se on säästänyt 1 tai saanut tai jotain vastaan. Voi olla, että meidän pitää Paul 2 kertaa voittaa myös koskemattomuuskisoissa, että saadaan se ulos. Ei se seuraavaa voita. Mutta silloin se käyttää ne ekat kolikot. Ja sit pitää vielä toisen kerran. Toisen kerran sitten. Joo. No meidän pitää vaan jakaa niin pitkään kuin Kyllä. Joo. Mun mahdollisuudet tällä hetkellä jatkoon pääsemiselle on noin 0,2%. Mä annan itselleni. Et se on semmoinen pieni toivon kipinä vielä. Ja kyllä mä oon kaikkeni tehnyt tässä. Mä en enää keksi oikein mitä mä voisin. Ainoa mahdollisuus mikä tässä on se, että Eve ja Shirley muuttaisi vielä mielensä ja näkisi, että Helmeri on paljon vaarallisempi pelaaja kuin minä noin kokonaisuutena. Ja näkisi tavallaan sen Vikin ja Helmerin liiton purkamisen tärkeänä asiana. Ja sitten siinä tapauksessa mä saan luultavasti Paulin mukaan sen kanssa mulla on liitto edelleen ja se on ihan avoimesti tiedossakin. Ja sitten luultavasti Paul saisi ehkä Eijan mukaan tai sitten Sanna voisi olla mahdollista saada sitten tommoseen vahvempaan liittoon mukaan, jos se näkisi samat edut tässä. Meidän pitää jossain vaiheessa suunnitella se 1 peliliike ja se on tehty se Helmeri. Niin. Se on vaan pakko tehdä. Mun mielestä Helmeri, noista 2 tai 4 miettii liikkeen Helmeri, niin kyllä Helmeri. Se on vaan jossain, se on vaan ainoa se vaikea kohta, mikä pitäisi jossain vaiheessa. Ai kuka? No se Helmeri. Niin. Erityisesti tässä niin kuin lähipäivinä, niin me ollaan puhuttu sitä Even ja Heikin kanssa, että jossain vaiheessa Helmeristä pitää päästä eroon, koska se on niin kova pelaaja. Jonjon on ehdottomasti sitä mieltä, että Helmeri pitäisi tiputtaa ja myös Eija on maininnut asiasta, että se on kova pelaaja. Se on ikävää, että kun se on niin mukava tyyppi, se on jotenkin niin silleen viaton, ainakin hyvin esittämään sellaista viatonta, mutta sitten kun tää on peliä, niin pakko myös miettiä oman pelin kannalta. Toi on kyllä siis tosi siistiä skavata kovaa kilpailijaa vastaan. Käy kaikki vai? Se tuo vähän lisämotivaatiota, kun täällä on niin monta kovaa skavaajaa. Joo, kuin myös. On kyllä kiva. Täällä oli kirje. Totta kai niin kuin aina tuollaisessa tilanteessa niin sä haluaisit lukea sen heti itse, mutta kyllä mä oon sellaisen säännön itselleni laittanut, että kyllä jos jotain tulee, niin sit luetaan se heimon kesken niin kuin yhdessä. Lähtee heti juoksu. 1 kivistä loistaa kirkkaammin kuin muut. Ei muuta. Ei muuta. Ei Jeesus. Jaha. Kaikki juoksee. Kaikki lähtee aivan paniikissa säntäämään joka suuntaan. Ja käytännössä kaikki lähti sinne jonnekin yhdelle kivelle päin. Ja sitten mä jäin yksin silleen seisoskelemaan, ihmettelemään, että no, mä lähden nyt tonne eri suuntaan, että mä en jaksa lähteä tonne muitten tönittämäksi.
se vihjehän oli jotenkin silleen, että yksi kivi loistaa muita kiviä kirkkaammin. Niin mä ajattelin, että se on jossain kivirykelmässä. Ja ensimmäisenä mä säntäsin tonne rannalle, siellä oli semmonen iso kivihässäkkä. Niin mä ajattelin, että no totta kai se on siellä. Hyviä paikkoja miljoona, missä voisi olla. Jep, se on niinku mahdoton tehtävä. Niin on. Onneksi olkoon. Olet löytänyt koskemattomuusamuletin. Tämä amuletti suojaa sinua, kunnes heimossa on jäljellä 5 kilpailijaa. Koskemattomuus astuu voimaan, kun amuletin esittää ennen heimoneuvoston äänen loppua. Voit käyttää amuletin itse tai luovuttaa sen toisen. Mä meinaan tehdä kyllä tämän kanssa silleen, että tää ei ole pelkästään mulle, vaan kyllä tää on meidän liitolle yhteisessä käytössä. Ehkä ensisijaisesti Viki ja Heikki vois olla sellaisia, ketä haluaisi pelastaa. Mutta totta kai sitten Sipe ja Eve siihen, niin otetaan kylkeen mukaan. Mä löysin sen. Ei ota. Kai tässä pitää vaan edestakas tätä niin kauan, että löytyy. Aika semi-turhauttavaa. No mun mielestä se, että mä kerroin amuletista muille, on hyvä juttu mun oman pelin kannalta, koska se herättää luottamusta meidän oman porukan sisällä. Ai! Oli löytä. Joo. No niin, hyvä. Löytyy. Mutta etsitäänkö vielä hetki? Ne ei jää ihan silleen suoraan. Tää oli ihan pelistrateginen homma, että kerroin liittolaisille tästä. Musta tuntuu, että Helmerillä on tällä hetkellä aika sellainen luottavainen fiilis hänen omasta asemastaan, vaikka niin kuin nöyrä tyyppi onkin. Ja jotenkin tuntuu ihan hirveän pahalta edes sanoa näin ääneen, mutta musta tuntuu, että Helmeri ei välttämättä tuu tajuamaan sitä, että milloin sitä amulettia pitäisi käyttää. Ärsyttävää. Älä mä olin ihan fiiliksi, kun mä löysin sen arkun. Mä olin itse, että se olisi ollut meillä. Joo, meidän pitää vaan yllättää. Kato, kun nyt ne luulee, että mullakin on se kolikko, mutta tämähän on ihan sika hyvällä toisaalta. Niin, että teillä on niin nyt monta tämmöistä koskemattomuutta. Luultavasti se, että me tullaan jossain kohtaa äänestää Helmeriä, tulee olemaan aika iso yllätys sekä Helmerille että Vikille. Et mä luulen, että varsinkin Heikki on luonut Helmerin ja Vikin kanssa aika suurta luottamusta. Joten se, että me tullaan jossain kohtaa äänestää Helmeriä, niin mä en usko, että hän tulee sitä arvaamaan. Joten mahdollisesti amuletti jää sitten käyttämättä. Sanon Vikillekin, että mä oon ihan varma, että joku on löytänyt se oikeasti jo. Koska katsoo, että kuka on niinku silleen leppoisimmin, niin se on leppoisin mieli. Sanna ei tiedä amuletista ja mä olisin kyllä halunnut kertoa Sannalle, mutta se ei ole nyt meidän amuletti, vaan se oli Helmerin ja Helmeri siitä huikkas meille. Eikä Helmeri tiedä meidän liitosta Sannaa, niin siinä olisi ehkä liikaa riskejä sitten, että jos Sanna siitä tietäisi ja sitten taas esimerkiksi Helmeri tai Viki saisi tietää, että me ollaan kerrottu Sannalle. Luulet sä, että joku on löytänyt? Helmerin saattaa löytää. Se kyllä oli aika hyvin tossa noin silleen, ainakin esitti, että se ei olisi löytänyt. Se vielä kävi etsimässä yli mua vastaan. Se hesitti mun mielestä liikaa. Mulla oli semmoinen fiilis, että se tuli mulle jotenkin sellainen neuvo. Tai sellainen, joo, voisiko sä olla tuossa kivirykäännössä? Voisiko se olla tommosessa paikassa? Ehkä ei ole katsottu tarpeeksi niitä puihin tai oikeastaan. En tiedä, mutta tää oli vaan tämmönen mun perstutinen. Varsinkin jos Helmerillä vielä on se. Niin. Se on niin vielä. Niin, mutta eihän se sitä tänään käytä. Niin, se ei kyllä käyttää sitä. Ei. Kun sen takia just tavallaan, mä en tiedä, onko sulla vielä mahdollisesti jossain vaiheessa vaan silleen sanoa noille, että sehän olisi järkevää tosiaan tänään ottaa Helmeri ulos. No jos Viki tai Helmeri löytäisi amuletin, niin se pistäisi mun tavallaan omat kolikkomuuvit vaaraan, koska ne pystyisi sitten itse suojautumaan niiltä. Mä oon nimenomaan Helmeriä ja Vikiä ajatellut niin pudottaa, niin se amuletti olisi sitten paha mahdollisuus niille niin kumota se mun bluffi.
Iltaa, Kulebra. Iltaa. Ja toivotetaan tervetulleeksi tuomariston ensimmäinen jäsen, Tuuli. Iltaa, Tuuli. Tästä eteenpäin tuomaristo on läsnä jokaisessa heimoneuvostossa, mutta ääneen he pääsee vasta finaalissa, jossa sitten äänestetään siitä, että kuka voittaa koko kilpailun. Paul, sä istut siellä riipus kaulassa ja lisäksi sulla on 3 henkilökohtaista voittoa vyöllä. Kerro nyt vähän, että mikä tämän sun uskomattoman voittoputken salaisuus on? En mä oikein osaa sanoa. Mä tykkään näistä peleistä tosi paljon ja mä lähden joka peliin sillain 0 odotuksilla ja nöyrästi, mutta yritän täysiä. Viki, harmittaako kun Paul voittaa koko ajan? Totta kai harmittaa ihan hemmetin paljon. Kyllä mä oon ollut heti alusta asti sitä mieltä, että Paul tulee olemaan näissä yksilökisoissa niin äärimmäisen kova ja nyt se on kyllä todistettu. Nämä 3 viimeistä peliä esimerkiksi todistaa se, että sinne ne riipukset ja palkinnot on mennyt. Mikä, Viki, sun teoria on, miksi Paul voittaa noita kisoja? Sporttinen, atleettinen ja taitava ja ketterä ja fiksu ja mitä kaikkea nyt. Ihan unelmavävykamahan toi äijä on, että ei se ole ihmekään, että voittaa napsahtelee. Eikö sullakin nyt näistä suuri osa näistä ominaisuuksista ole? No unelmavävy vaan, mutta sporttinen, atleettinen, fiksu niin ei välttämättä osu niin hyvin kuin hälle. Shirley, onko tää selviytyjen peli ollut semmoista, kun sä kuvittelit? No samaan aikaan joo, mutta samaan aikaan ei. Mä en jotenkin ehkä osannut kuvitella ennen kuin mä tulin tänne, että miten se olisi oikeasti välillä tosi henkisesti raskasta. Vaikka tavallaan tiesi, mutta se todellisuus on kuitenkin ehkä vielä vähän raskaampaa välillä. Tää peli ei välttämättä aina tuo niitä parhaimpia puolia kaikissa esille. Niin sekin taitaa olla vähän se pelin henki, jos sitä peliä haluaa pelata. Kyllä. Evelina, miten sä oot kokenut tämän kaiken ihmissuhdepelin, jota te joudutte siellä saarilla käymään? No kyllähän se on ollut mulle kaikista raskainta tässä pelissä. Että sen on varmaan tällä viikolla myös kaikki kanssatoverit huomanneet, että kyllä mä sen tiesin, että mä oon aika herkkä ja tunteellinen ihminen ja pelkäsin sitä tänne lähtiessä, että mitenhän mä pystyn tähän ihmissuhdepeliin täällä. Ja kyllä se on ollut ehkä vähintäänkin yhtä raskasta kuin mitä mä kuvittelin ja nyt on välillä sitten alkanut myös näkyä ja purkautua, mikä on toisaalta ihan hyvä asia. Onko se vaikeaa jotenkin erottaa se peli tästä kaikesta, koska peliähän tää on? Kyllä se on ollut mulle vaikeaa ehkä aika alusta alkaen, että totta kai hetkittäin on itsekin päässyt hyvään pelimoodiin ja löytänyt sitä ja ymmärtänyt, että miten tätä niin kuin kannattaa pelata. Mutta sitten kyllä mä just menen tosi herkästi itse siihen niihin ihmissuhteisiin niin kuin oikeasti ja tunteella liikaa pelaan. Että kyllä tässä on viime päivinä pitänyt vähän miettiä, että miten tästä jatkaa eteenpäin, jos täällä vielä haluaa pelissä mukana olla. Eija, onko täällä sun mielestä joku semmoinen, jolla tää peli ei mene niin vahvasti tunteisiin? No Viki on ainakin aika viilipytty. Mä en tiedä miten paljon hän pelaa, mutta ei ainakaan näytä sitä ulospäin. Ja Jonikon pelaa varmaan aika kovaa ja Helmerikin on aika tommonen pokerinaama, että en tiedä kuinka paljon pinnan alla on sitä pelihommaa. Oikeastaan Heikillekin vähän samaa. Niin. Nämä on kaikki niin mukavia ja tämmöisiä, että sitä ei sit tiedä, että miten paljon ne pelailee. Eli näillä herroilla pysyy pää vähän kylmempänä. Onko Heikki näin? Pystyt sä ajattelemaan tämän vaan pelinä? En mä pysty tätä pelkästään pelinä ajattelemaan. Mä oon kanssa aika sellainen, mielestäni ainakin sellainen tunteella pelaaja, että aika paljonkin menen tunne puoli edellä ja sen mukaan. Pelkäät sä, että se voi kostautua? Aivan varmasti. Ja todellakin pelkään, mutta sillä mä oon päättänyt mennä ja sillä mä menen. Jonion, tekeekö nämä muut ihmiset sun mielestä oman pelinsä kannalta järkeviä ratkaisuja? Varmasti ne näkee ainakin ne ratkaisut järkevinä, mutta jos kysytään mun mielipidettä, niin ei aina. Eli mennäänkö niinku tunteella sun mielestä niissä päätöksissä? Niin, jos niinku järkevyydestä puhutaan, niin usein mennään aika paljon tunteella ja se on
mä tietyllä tavalla arvostan sitä tosi paljon, että mennään tunteella. Mutta joskus ehkä voisi mennä vähän järjelläkin. Viki, ohjaako sun valintaa tänään todennäköisyyslaskenta vai tunteet? Kyllä mun valintaa tänään ohjaa todennäköisyyslaskenta. Ja laskutoimitus on suoritettu? Laskutoimitus on suoritettu ja sen pitäisi pitää kutinsa, että pitkä matikka käyty aikoinaan. Niin uskon, että siitä oli apua tällä kertaa. Järki ja tunteet täällä selvästi kamppailee. Katsotaan, kumpi voittaa tänä iltana. On aika äänestää ja tehdään niin, että Helmeri, sä saat aloittaa. Ole hyvä. Sä oot aivan mahtava ihminen. Kiitos tästä reissusta ja on ollut ihan mahtavaa tutustua sun. Nyt sitten jännityksellä odotetaan, että onko sulla kolikoita tai amulettia tai putkahdatko sä vielä jostain takaisin. Sä oot tosi monipuolinen ja taitava pelaaja ja sen takia uhka. Kiitos kaikille. Käyn hakemassa äänet. Jos jollain on hallussaan koskemattomuusamuletti tai haluaa suojata itsensä kolikoilla, niin nyt on se hetki. Kun äänet on luettu, niin tulos on lopullinen. Henkilön, joka on saanut eniten ääniä, on poistuttava heimoneuvostosta välittömästi. Luetaan äänet. Ensimmäinen ääni. Helmeri. Luetaan toinen ääni. Eija. Luetaan kolmas ääni. Jonjon. Jonjonilla, Eijalla ja Helmerillä yksi ääni. Luetaan neljäs ääni. Jonjon. Luetaan viides ääni. Eija. Eijalla ja Jonjonilla molemmilla 2 ääntä ja Helmerillä 1. Luetaan 6 ääni. Jonjon.
Luetaan 7 ääni. Eija. Ja taas tilanne tasan Jonjonin ja Eijan välillä. Molemmilla 3 ääntä. Luetaan 8 ääni. Jonjon. Jonjon, sulla on 4 ääntä. Tilanne on siis se, että jos tää viimeinen ääni menee Eijalle, niin seuraa uusinta äänestys teidän 2 välillä. Muussa tapauksessa Jonjon sun matka päättyy. Luetaan 9. ja viimeinen ääni. Jonjon, sinä olet 8. kilpailija, joka on äänestetty ulos Selviytyjät Suomi-kilpailusta. Tuo soihtusi. Tuli edustaa elämää, ja kun soihtu on sammunut, kilpailu on ohi. Jonjon, heimo on puhunut. Sinun on nyt poistuttava. 3. kerta toden sanoa. Kiitos tästä matkasta. Nähdään täällä. Huomenna te aloitatte pelin jälleen puhtaalta pöydältä. Ketä sormi silloin osoittaa, jää nähtäväksi. Voitte nyt poistua. Päällimmäinen fiilis on se, että mä vähän osasin tätä jo odottaa, mutta silti jotenkin on vähän yllättynyt olla. Kyllä toi jännäksi meni tuossa loppuvaiheessa. Kyllä tavallaan on niin kuin harmissaan siitä, että ei päässyt jatkamaan, ei päässyt pelaamaan enempää, mutta toisaalta on jokseenkin helpottunut olo myöskin. On toi aika raju peli.